mHealth Booster ja Toimiva sairaala-hankkeiden loppuseminaari järjestettiin 10. joulukuuta Laureassa Vantaan Tikkurilan kampuksella. Seminaarissa käsiteltiin hyvinvointiteknologioiden käyttöönoton haasteita ja mahdollisuuksia yhteiskunnassa. Paikalle kerääntyneet kävijät olivat hankkeiden yhteistyökumppaneita sekä julkiselta että yksityiseltä sektorilta. Koska molemmat hankkeet ovat päättymässä, seminaarin agendalla oli myös tuloksiin pureutuminen. Hankkeiden edustajat kuvasivat toimintaa käytännön kuvauksien ja tulosseurannan kautta. 1,5 vuotta kestänyt mHealth Booster-hanke oli Euroopan sosiaalirahaston ESR:n ja Uudenmaan elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskuksen ELYn rahoittama projekti. Projektin toteutti Laurea ammattikorkeakoulu 1. elokuuta 2013 ja 31. joulukuuta 2014 välisenä aikana. Hankkeessa suunniteltiin ja toteutettiin Espooseen ja Vantaalle kehitysympäristöjä, joissa eri tuotteita ja palveluja testattiin yhdessä asiakkaiden, yritysten ja asiantuntijoiden kanssa. Testauksen lisäksi kehitysympäristöt toimivat koulutuksen ja ohjauksen paikkana. Hankkeessa edistettiin hyvinvointiteknologiatuotteiden ja palveluiden jalkautumista tukemaan eri-ikäisten ihmisten hyvinvointia, kuntoutumista, kotona selviytymistä ja elämänhallintaa. Espoon kaupunki ja vanhusten palvelut sosiaali- ja terveystoimiala on hyötynyt mun mielestä tästä mHealth-hankkeesta siinä mielessä, että meillä on lisääntynyt hyvinvointiteknologiatietoisuus ja hyvinvointiteknologiaosaaminen niin asiantuntijoiden keskuudessa kuin varmasti myös seniorikansalaisten ja kuntalaisten keskuudessa. Meillä oli semmoinen ajatus tässä, että me haluttiin lähteä katsomaan, että minkälaista uutta ideaa me voitaisiin tämän hankkeen myötä saada tuohon, että ihmiset saisi tietoa, minkä tyyppisiä palveluita ja tuotteita on tarjolla. Ja lähdettiin siinä, oma tausta tulee yliopistosta, niin halusin olla tämmöisten nuorien innokkaiden opiskelijoiden kanssa tekemisessä, koska sieltä voi tulla ihan oikeasti hyviä radikaaleja ideoita ja kyllä on pitänyt ihan hyvinä näitä tuloksia. Tiedän pienen piirin pelastaneen yhden hengen. Se on ollut se paras. Ja sitten tiedän myöskin monen ottaneen nämä hälyttimet käyttöön. Ja itsellä olen tarkistanut omatkin, mutta että asiakkaat, joiden kanssa teen työskennellä vapaaehtoisena, niin hyvin monelle se on antanut suurta apua. Mikä on ilosta, niin toiminta jatkuu nyt hankkeen jälkeenkin. Eli tuolla Tikkurilan kirjastossa teknologialainaamo ja esittelytoiminta jatkuu ja Espoossa niin esittelytoiminta jatkuu Tapiolan palvelukeskuksessa. Eli edelleen levitetään tietoisuutta hyvinvointiteknologiasta ja osaamista ja samalla tuetaan pienten ja keskisuurten yritysten liiketoimintaa.